Kyllä, se on Mikko. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään mennään lumilautailemaan, mutta ennen sitä mä haluaisin kuitenkin vähän esitellä tätä paikkaa, missä mä nyt oon. Eli aiemminhan mä olin semmosella Flot Bleu-alueella, joka on enemmän tai vähemmän pelkkä parkkipaikka, jossa on sähköpistokkeet. Mutta nyt mä oon kuitenkin ihan oikein leirintäalueella. Täällä on kaikki mukavuudet. Sähkö sisältyy hintaa, kuin myös pesukone, kuivauskone, kuivaushuone. Täällä on säilytystilat laskettelukamoille, suihkut. Vesi on melkein lämmintä. Keittiötä valitettavasti ei ole, mutta onneksi löytyy tärkein eli pingis ja pöytäfudis. Tää on siitä mielenkiintoinen paikka, että täällä ei ole ollenkaan henkilökuntaa. Kaikki toimii talkooperiaatteella. Paikat siivotaan itse ja kaikki osallistuu askareisiin. Kerran viikossa on kokous, jos käydään läpi tehtävät asiat, nakitetaan vastuuhenkilö ja siivouspartiot. Ja homma tuntuu toimiva. Vastuuhenkilön harteille tosin tuntuu kasautuva aika paljon, mutta toistaiseksi mä oon onnistunut sluibaa siitä nakista. Ja varmaan parempi niin, vaikka se olisikin ehkä ihan mielenkiintoinen tulikoe kielitaidolle. Mutta mä aion kyllä vältellä sitä nakkia jatkossakin, koska duuni. Mun normaalissa työssä on nyt toistaiseksi nakkii ihan tarpeeksi. Edellisessä videossa mä vähän avauduin, että työ on ollut rankkaa, mutta nyt se on kuitenkin helpottanut jo huomattavasti. Voidaan puhua siitä lopuksi vielä lisää. Mut nyt lähdetään kuitenkin snoukkaan. Täällä on ihan huikea sää ja meitä onkin tänään lähdössä vähän isompi porukka. Entä kuinka pitkä matka on rinteeseen? Kämppä on tässä, rinne on tossa, nyt menoksi. Yes, huikeet sessiot taas. Tarkkasilmäisimmät ehkä huomas, että osa materiaalista näytti vähän erilaiselta. Onko mä kenties hankkinut uuden kameran? Ei, kyllä ihan vanhoilla kamoilla mennään, mutta mä sain luvan käyttää mun friendin Babin kuvamateriaalia. Se tuli tänne Reijan kanssa tekee sillä duunia ja osana työnkuvaa on muun muassa kuvata Reijan sponssille matskua. Koska meidän yleisössä ei ole varsinaisesti päällekkäisyyttä, niin me päätettiin jakaa keskenämme kaikki kuvamateriaalit ja se on aika win-win. Ja
Ja Babi on muuten ihan huikea valokuvaaja. Kannattaa käydä kattoo sen Instagram. Kertokaa Mikolle terveisiä. Mutta tosiaan, puhutaan vielä vähän siitä mun työstä. Tämä antaa meille tilaisuuden ottaa yksi kommentti ja sitä kautta vähän sytykettä pienelle introspektiosessiolle. Pro-huijari kysyy, että miksi mä en hae töihin laskettelukeskukseen. Ihan legitiimi kysymys ja itse asiassa alun perin mä halusinkin tänne duuniin tarjoilijaksi, koska siinä pääsis kaikkein parhaiten treenaa kieltä. Ja mä lähetinkin lähemmäs 100 työhakemusta, mutta liekö ollut työkokemuksen puute vai mikä, mutta se ei natsannut. Ja tähän nykyiseen leivän toimitushommaan mä päädyin, koska Rean frendi oli ollut viime vuonna siellä duunissa. Eli onnistuttiin saamaan oikean tyypin puhelinnumero ja sit vielä droppaa pari nimeä, niin se olikin sit siinä. Toisin sanoen mä sain mun Israelin kontakteilla työpaikan Ranskan alpeilta, mikä on itse asiassa aika magea juttu. Kiitettävästi on tullut tässä matkan varrella verkostoiduttua. Bonjour! Joo, ja mä tiedän, että monet tietty halveksuu sitä ajatusta, että no joo, sä sait suhteella duunia, mutta se on hieman eri asia, että saako sen työn itse rakennetun verkoston kautta vai meneekö duuniin faijan firmaa. Ymmärrätte kyllä, mitä mä tarkoitan. Mut joo, tuossa aiemmassa kommentissa kysyttiin, että miksi mä en mennyt duuniin laskettelukeskukseen. No, sitä mä en suoraan sanottuna edes harkinnut. Voin olla väärässä, mutta se on mun ymmärtääkseni vaan seisoskelua ja päivystystä siinä hissillä. Mä halusin duuni, jos mä pääsen harjoittelemaan kieltä. No, leipien toimituksessa se ei ole mitenkään hirveän isossa osassa, mutta yllättävän paljon tulee duunikavereiden kanssa puhuttua ranskaa. Ja se on tosi hyvä. Ja voin sanoa, että täällä ollessa ranskan puhuminen on kyllä sujuvoitunut tosi paljon, koska sitä tulee käytettyä aika paljon paikallisten kanssa. Kun taas esimerkiksi Biarritzissa ollessa mä hengailin enemmän vaan ulkkareiden kanssa, jolloin se kieli oli yleensä englanti. Ja mitä tulee tämän nykyisen duunin kuluttavuuteen, koska aamuherätykset on ennen 4, niin siihen on alkanut jo tottua. Ja sitä paitsi vaikka se on aika rankkaa, niin duunit on kuitenkin tehty jo ennen kuin hissit rinteisiin edes aukeaa. Joten sitten koko päivä aikaa laskee se, minkä nyt univajeltaan pystyy. Toisin sanoen tää leipien kuljetus on ihan täydellinen duuni. Vaikka joo, aika rankka, mutta kaikkeen tottuu ja tällaiset haasteet vaan karaisee. Vaatii itsekuriin mennä 8 nukkuu. Tästä taisi nyt tulla vähän normaalia lyhyempi video, mutta haitaneeko tuo? Katsotaan tähän loppuun vielä komeimmat kaatumiset rinteestä. Mut sitä ennen, hei, tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, paina tykkäystä, vaikka et ois tykännyt yhtään. Ja jätä kommentti, kerro mitä tykkäsit videosta, mulla on ollut tapana vastaa melkein kaikkiin. Mut nyt vielä niitä kaatumisia ja me nähdään taas keskiviikkona.